Tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Meillä on viime videosta varmaan 7 kuukautta aikaa. Ja ollaan saatu yllättävän paljon kysymyksiä, että milloin tulee uutta videoa. Ja nyt vihdoin ollaan taas takaisin Thaimaassa. Tultiin Pattajalle, ollaan täällä viikko. Ja meidän ystävät Scott ja Lia, joihin tutustuttiin 3 vuotta sitten itse asiassa Thaimaan reissulla, me oltiin Koh Samuilla käymässä. Ja siellä niihin, missä me tutustuttiin ensimmäistä kertaa? Se oli se Aussie Bar. Niin oli, Aussie Bar. Katsottiin niin Arsenalin oli. peliä. Kyllä, mentiin katsoa sinne Arsenalin peliä. Ja Scottilla oli Arsenalin paita, eli kannatti samaa leiriä kuin itse. Ja siinä sitten pikkusen tuuleteltiin, kun Arsenal teki maalin ja huomattiin, että tässähän ollaan ihan veljeä. Ja sen jälkeen sitten jatkettiin juttua siitä. Ja siitä sitten seuraavat pari viikkoa, niin mitä me oltiin Koh Samuilla, niin melkein joka päivä niiden kanssa hengailtiin ja käytiin erilaisia aktiviteetteja tekemässä. Niin tosiaan Scotti laittoi viestiä tuossa noin meille semmoinen puoli vuotta sitten, että niillä on häät tulossa täällä Pattajalla, että haluttaisiko me tulla, niin no eihän sitä kutsusta kehannut kieltäytyä. Kahet häät vielä. Niin, kahet häät. Pakko mennä. Kyllä, niillä on tulossa myös niinku Thai traditional häät. Ja sitten, no, huomenna. Joo, ne on itse asiassa huomenna. Ihan mielenkiintoinen nähdä, että miten ne eroaa niinku normaalista häistä. Joo, ja nyt me tultiin käymään tämmöisessä paikassa The Oxygen. Tää oli joku TikTok-suosituspaikka. Ja nyt ollaan 5. kertaa Thaimaassa yhdessä. Joo, 5. kerta. Joo, 5. kerta kun ollaan Thaimaassa käymässä. Ja eka kerta kun mä kokeilen somtam, mikä tää oli? Papajasalaatti. Semmonen tulinen papajasalaatti, että tässä on papajaa ja sitten tässä on chiliä. Aika paljon oli chiliä. Mut ihan hyvä tää oli. Tulinen. Joni, sun vuoro maistaa. No, anna. Mä sanoin, että mä en maista tätä näin, mutta heti kun kamera tuodaan, niin noin paljon. Joo. Kyllä mä ymmärrän tän, että miksi tää on niin suosittu. Ja sitten täällä on toninaamiainen, tietysti hampurilainen. Oi. Ja turvallinen valinta. Sitten me toittiin karamellatte. Ja Mellu tuossa just tuumas hyvin, että 7-Elevenistä 5 kertaa halvempi ja paljon parempi. Joo. Ja sitten oli mango smoothie vai mehu. Nämä on kyllä aina hyviä Thaimaassa. Mellun vaatetus. Meikän vaatetus. Lähdetään katsomaan munkkikujertaa jo alakerrassa, niin miltä näyttää taikkuhäät. Tieto vimotia ansea ja pavita ja pohulia ja jääniä kata ja vaat ja anotita ja palitita ja susama. Jali subhatakina ya kamang wajang mang patakinang patak jayantua potiyan no hewan tawang oi jaya tu jaya mang. No niin. Miten palmun alla? Palmun alla tarkenee kyllä. Aika lämmin on näissä vaatteissa. Kannattaa näköjään Thaihäissä toimia palmunkantajana. Palmunkanteella oli ihan hyvä palkka. Voin tehdä toistenkin suoraan. Okei? Wow! Nyt on Thai-häät nähty. Oli kyllä mielenkiintoinen nähdä Thai-häät. Ei niinku yhtään tiennyt, että mitä odottaa. Ja oli välillä aika erikoista, mutta aika uniikki kokemus. Että varmasti kerran elämässä vaan pääsee. Ja sillä on aika etuoikeutettu olo, että pääsi tommosen näkemään, että harvoin saa tommoista tilaisuutta. Niin iso kiitos Scottille ja Lialle, että kuttu meidät tonne ja otti niitten
perheen kodissa oli vielä, niin se oli kyllä mahtavaa päästä näkemään paikan päältä. Ja nyt lähdetään sitten käymään siellä paatilla, minkä Scott ja Lia on vuokrannut, niin lähdemme. Uusi hotelli kyllä ylitti kaikki odotukset. Mellu, mitä? Tää on kuule häähotelli. Tää on liian hieno. Siis tää on älyttömän isokin vielä kaiken lisäksi. Mitä? No joo, vähän spendattu. Oliko me saatu joku alennus tästä näin? Tässä oli no varas kaikille hääseurueesta tämän hotellin, niin sitten tuli joku semmonen ryhmäalennus. Niin sitten, no tää on 5 tähden hotelli, tää maksaa 107 € yöltä. Et ei nyt silleen ihan hirveän kallis. Et jos miettii paljon maksaa hotellit Suomessa, ja tää on unreal. No joo, mutta edellisessä hotellissa olisi ollut 5 yötä tällä hintaa. No mäipä katso parvekkeelta, niin oot sitten eri mieltä. No huhhuh. Merinäköala. On iso allas. Tosi hyvän näköinen hiekkaranta. Tuolla on näköjään tuo satama, missä me oltiin silloin siellä risteilyllä. Eikö, onks toi sama? Tuolla rannalla sit on ne häät. No tässä rannalla? Joo. Joo. Tulee kyllä varmasti ihan tosi hieno niistä häistä. Hyi, että tää on kyllä korkealla. Katoppa tonne suoraan alas. Ei mä uskalla. Lähdetään käymään nyt Mellun kanssa tuossa Pattajan keskustassa. Siinä on pari isompaa kauppakeskusta, niin käydään kattelemaan vähän mitä löytyy kaupoista. Tosta noin vähän pimmeitä on, en tiedä näkyykö. On näköjään vähän pimmeitä, kun otettiin melkein naapuriskootteri. Tässä on meidän peli. Lyön kulho päähän ja lähdetään kattelemaan kauppoja. Katsotaan, jos ostetaan uudet mikit. Meidän entiset mikit on vähän pätkinyt ja ei ollut enää DJI-takuuta jäljellä, niin katsotaan, onko täällä kalliita, että raskitaanko investoida uudet mikit. Me katsottiin Mellun kanssa pari päivää sitten tuossa noin, että paljonko Thaimaassa on 7-Eleveneitä, eli noita perus pikkukauppoja. Niin luku oli joku mitä 3300. Ja Pattajalta löytyy kaikista isoin 7-Eleven. Ei oltu suunniteltu, että tullaan täällä käymään, mutta Mellu pongastaan tuosta kun istui kyyvissä, niin pitihän se sen verran pysähtyä, että käydä tarkistamassa, että minkälainen on iso. Kai täällä kuuluu perusääni, kun menee sisään. Ei kuulunut. Pettymys. Onko sittenkin isoin, mutta huonoin 7-Eleven? Tuo ääni on kyllä aika olennainen osa tavaramerkkiä. Mut hei, onko täällä sun vihreitä juomaa? Kato. Ei oo. Mellu on etsinyt tässä näin nää katojuomat. Tuossa on tommosia hyytelöitä seassa. Vihreä on ollut suosikkimaku, mutta sitä ei ole tällä reissulla löydetty mistään. Onko lopetettu? Toivottavasti ei. No, jatketaan etsintöjä ja katsotaan, tuleeko tällä reissulla edes vastaan. Joo, tää oli modernimpi ja isompi kuin normaalit 7-Elevenit. Täällä on ruokailupaikkoja ulkona ja näin.
Mutta oliko tää parempi kuin normaali 7-Eleven? No ei. Ei. Mut joo, jatketaan matkaa Centraliin, niin jatketaan sieltä. Perillä Centralissa. Otetaanhan tässä uudelleen tuo mopo-esittely, kun se ei äsken varmaan näkynyt. 125 Honda Clicki, 1500 patia viikon ajalta. Eli vähän reilu parisataa patia per päivä. Ei paha. Mut tultiin tähän Centralin parkkiin, niin täällä on muutama muukin vissiin mopolla lähtenyt liikenteeseen. Meidän vanhoissa mikeissä on ollut vähän ongelmaa, nää on rätissy ja pätkinyt. Niin ostettiin tuosta uudet mikit. Testataan miten muuttuu äänenlaatu. Laitetaan uudet mikit paikalle ja katsotaan huomaako eroa. Hierontaa seuraavaksi. Tuli tuossa extempore-idea mellukassa mieleen, että olisiko hieronnassa jo vielä kertaakaan käyty tämän loman aikana. Ja kysästiin tuosta hintaa kadun varresta, niin 200 patia tunnin hieronta. Hierontatehas. Siitä kyllä tiilyä verhotkin. Nyt on kovin pehmeä. Ei oo kovin kummonen, eikä mitään reikää edes täällä lattiassa. No, tähän hintaan sai tänään tämmöstä. Katsotaan kohta hieronnan jälkeen, että miltä tää vaikutti. Okei, nyt meni tunti. Ihan hyvä, huonompiakin ollut. Vähän unessaan tuon jälkeen, kun tunni oli silmät kiinni tossa. Tästä on hyvä mennä sitten hotellille nukkumaan. Hotel Sleep. Joo, se kotimatka päättyi loppusuoralla. Variaattori hihna ilmeisesti meni rikki, tuommoista kumisilppua lensi vaan. Pysähyttiin tähän tien varteen ja soitellaan tohon noin niin vuokraajalle, että mitä tehdään. Katsotaan mitä sanoo. No, mä mietin tuossa noin, kun ajettiin varmaan 100 tuolla skootterilla, huotettiin minkä se lähti ja se vähän jännästi värisi, niin mä ajattelin, että kyllä tää kohta leviää tää vähän. Oh, hello. Okay, tomorrow. Okay. Yeah, bye. Okei, mitä tapahtuu? Jollakin tästä on pakko yrittää päästä kotiin, että joko Grabia tai muuta vastaavaa. Somebody crap. Scooter broken. Sopivasti sattui tää taksi. No, mennään taksilla 7-Eleveniin ja katsellaan huomenna, että miten saadaan skootteri tulta ja saadaanko uutta enää tilalle. Ei muuta kuin huomiseen. Käytiin just sen mellukassa aamupalalla ja nyt odotellaan tässä taksia. Taksi tulee hakemaan meidät ja minne sä lähit viemään meidät? Mennään kuule oottelemaan. Tänne mennään oottelemaan, no niin. Näin. Joo, käytiin äsken aamupalalla. Oli kyllä, en tiedä onko käynyt edes noin hyvällä aamupalalla ikinä missään. Oli kyllä niin paljon kaikkia mahdollisia vaihtoehtoja, että meinas niinku... Lautaset loppuu kesken. Lautaset loppua kesken. Siinä tulikin näköjään varmaan meidän Grabi. Kyllä pahaissa täällä. Muistatko sen yhden taksin, kun oli niin paha ja piti kietoa naaman vaatteet? Jep. Ei tää niin paha on, mutta tää aika paha. Joo, tosissaan toi Lian veli oli meille apuna. Puhutaan Itanille, koitettiin soittaa niille eka ite, niin eihän sitä tullut mitään, oli vähän kielimuuria välissä. Mutta tosissaan niin nyt mennään taksilla sinne mopovuokraamoon ja mennään sitten niiden kanssa yhdessä katsomaan sitä mopoa. Ja katsotaan, miten meillä olisi vielä huominenkin vuokrattuna sille, niin katsotaan, miten tää menee. Käytiin tuossa vuokraamolla, saatiin pantti takaisin tuosta skootterista ja jätettiin avaimet niille. Ne olisi tarjonnut meille uuden skootterin tuosta noin, mutta meillä olisi huomenna pitänyt muutenkin palauttaa se, niin päätettiin sitten, että ei oteta enää skootteria. Maipena rai. Ei huolta. Niin, mennään tästä takaisin hotellille ja kyllä me nyt tää päivä pärjätään ihan hyvin ilman skootteria, koska tänne on ne häät muutenkin ja näin. Niin eipä meillä niin suurta tarvetta ole skootterille. Mietitään miten mennään takaisin hotellille ja jatketaan kohta häitten parista. Okei, nyt ollaan menossa häihin. Hääaika. On vielä aurinko aika korkealla. Meillä on mekko päällä, voi olla vähän lämmin alkuun, mutta kohta aurinko laskee, voi olla auringonlaskussa kyllä aika hienot nää häät. Ja tossa noin niin päivä on porukka järjestellyt tuossa pihalla.
Ei oo kaikilla sentään pukuja päällä. Mä mietin jo, että onko mä vähän alipukeutunut, mut lähdetään kattele. Mellu toivot tuo punainen viiri otetaan tuolta pois, niin just on kaveri ottamassa sitä. On hienon näköinen. Kortti pitää ottaa ja kirjoittaa jotain. Minkä me halutaan tämmösiä? On kyllä kaikki hyviä. Sitten pitää kirjoittaa. Mä tykkäsin tossa missä ne kävelin rannalla tolleen käsi kädessä. Eli toi. Toi on hieno. Okei. Jotain pitää kirjoittaa. Mitä me halutaan kirjoittaa? Sitten kun ne aina pelaa tätä korttipeliä, niin sitten ne muistaa. Niin on pelikortit. Jotain muistoa tai joku hauska juttu tai jotain. Me jäähän miettimään. Okei, Mellu keksi kyllä hyvää. Siinä lukee Scotjeli ja ikuinen rakkaus, niin kuin Scott ja tää suomalainen minttupullo. Joo, Scotti tykkäsi tuliaisista sen verran paljon, niin